Moi. Moi. Mä en näe vittu mitään. Täällä on tää... Hieno. No. Mä menen eka. Siellä se tulee. Oh fuck. Ei! Okei. Joku jukettaa vaan. MLG Pro Gamer Haistakaa vittu kaikki. No Juhani. Täällä taas sä. Tossa sillassa on painoraja. Kiertää täältä. Ei tää oo sattanut mitään. Sitten mä näen tuolla jonkun. Tossa. Tuolla toisessa päässä. Voi olla tossa. Mistä mulla on vittu inventori ihan täynnä? Mä käyn käydä suolla. Ui vittu, sori. Au! Sori. Älä Sori. vittu. Tossa vedän... Mä en näe sua. Oi vittu! Tapa se nopea! Vittu. No! Oh shit. Sas. Oi vittu. Sitä on happohotellia. Ei oo happohotellia, mutta ei oo happohotellia, mutta... Se on hyvä. I'm out here, stroke my dick. Stroke my dick out here. Offessa. All my homies hate this play. Ei! Nyt meidän on pakko ostella vitun taskulappua, hästä paskua. Mä menen jo sisään. Tässä vaan lähdetään jättää Joni tuonne. Rip Joni. Mikä vittu se on? Ja vittu. Airhorn motherfucker. Pitäisikö toi käydä viemässä? Haluaisin sanoa, että älä käy viemässä. Miten mä oon kattu? Vittu moottori. Giantti, jos sä näet sen. Sun pitää saada se line of sight siitä pois. Elikkä jos se näkee sun, niin me puhutaan. Kaasassa elossa enää. Ei taida olla. Moissas. Morjens. Moikka ihmiset. Missä on jippii? Missä on jippii? Mä haluan olla jippii. Kitara. Let's go! Mitä mun pitää tehdä? Seuraa. Seuraako Giant? Mikä tää ääni on? Tää on joku jättiläinen. Se pystyy nappaamaan teet siitä. Eikä nappaa. Otetaan. Oho. Se ei sassa vissi. Ui! Joni älä... Okei. Mitä meidän pitää tehdä? Etti kamaa, mennään. Okei. Joo. Yksi kerrallaan sit vaan, yksi kerrallaan sit. No. Okei. Mua johtaa se... Tyttö. Tytöt punaisessa mekossa, niin juoskaa karkuun. Niin mitä mä näen? Mitä me tehdään tää Ruby? Se pitää viedä sinne alukseen, mutta tää lisää kamaa. No en mä nyt yksin mene siitä. Me tarvitaan joku fikkari. Eikä tarvita, älä valita. Oh shit. Tulee tää.
Laita pois. Ei! Vittu mikä niille. Holy shit. Oh shit. Vittu. What the hell? Mikä jukettu. Selviytyy. Tarvii juoksaa. Mulla oli rymmi kädessä. Oh no. Joni, miksi sä et sano mitään? Mitä sä haluat sanoa? Fuck. Pitäisikö mä jo asentaa noin Sassan linkkaamat modit ja sitten? Joo. Time to hack. Oh shit. Mikä vittua sulla on Joni päällä? Se on vittu hirveä. Ihan vittu. Oho. Vedetään tätä kunnes nuo tulee tänne. Tapas tää nopea. Oho. Vittu Sassa näyttää ihan itseltä se. Mikä vittu tää on? Mikä vittu soittaa? Mikä? Sit kun toi alkaa soittaa, niin Tää. juoskaa. Tiedä, mikä tää on? Saatana. Mikä vittu? Sit kun se soi, niin sit pitää Oh fuck. juoskaa ulos. Ulos! Ulos! Vetiääkö Sassa sinne? Joo. Oh no. Vittu paska. Älä nyt. Me ei saada törmätä siihen. Niin älä Tää on hiljaa. niinku fasmofobia, mä voisin heittää Alt F4 niinku ihan vaan. Sieltä tulee! Se näytti ihan meiltä. Se on se maskimies. Se tulee ulos. No mitä vittu? Tuleeko? Täällä on Sassa. Täällä on tavara. Ui! Let's go. Siis mitä mä nyt tehdään? No pitää viedä sinne alukset. Voinks mä kantaa nää kaikki vai? Joo, kyllä sä varmaan saat. Onks tässä valtamäkeä tässä pelissä? On. Ei oo. Varasta Giant. Oh shit! Oh shit! Ah! Sassa, mikä toi sun Steamin kuvake on? Ai nyt tekin huomasit sen. Mit sulla on toi? Äijä, Mitä tää automaat? äijä, tsekkaa tää, tsekkaa tää. Joo. Let's go! Jee, mä hurraa. Sassalla on Mountain Devi. Missä sulla on kaikkea tommoset vittu merchia? Mistä tommoset saa? Anna sen paljon sitten. En mä tiedä, onko se hyvä idea. No... Onks toi... Vittu toi! Onks toi Joni? Joo, se ei oo... Joo, varas sitä, joo, se ei oo niinku frendi enää. Mun helmot ei kestä! Mennään. Ei saata. Mut jätettiinkö mä vaan Sassa tonne yksin? Joo, no kyllä se pärjää. Mun fikkarista loppuu patterit ihan just. No niin. No, ei tää sit oo mitään meillä. Mennään takas. Joo. Tää on sitten eka kerta kun mä en oo kuollut. Juokse! Kuku kaka! Hyppää! Oh shit. Oh fuck. Mitä tää on tapahtunut? Joo. Tää on Ei! Vittu! Ei!
Miksi te ette vaan lähtenyt? Your performance has been deemed below standard. Welcome to our disciplinary process. Duration of your contract. Hei, hiljaa mä kuuntelen. Make yourself at home. To complete the onboarding process, you will have to No ei täällä näe yhtään mitään. Tää. Jos mä vittu saatit sen, ja mä olisin sanomassa just, että jos me otetaan sen, niin nyt ihan hirviöt suuttuu. Ei se oo varmaan mitään vakavaa. Ei se nyt varmaan mitään vakavaa. Eikä ne nyt mitään suutu. Mikä toi taivaalla oleva juttu? Nyt se tulee Karko, ui. se lentää. Mikä toi on? Onks toi joku pahis? Joo, se ampuu. On mitä vittu? Ovi. Tulita! Ovi! Missä? Nyt ei oo aika tanssii jo nyt. Meidän overhydrauliikka pettää. Mikä se on? Tuossa tänne varassa se robotti. Mikä vittu uusi hirviö toi on? On mitää lukea siitä. Looseri. Old Bird is an autonomous offensive weapon of war. Joo, mä olin laiski.